Moi vaan ja tervetuloa tänne uuden The Walls-videon pariin. Me pelaillaan Hypixelin The Walls ja... There and back again. Okei, eli me pelaillaan Walls ja me pelaillaan Hypixelissä. Ja tää on peli, mitä mä ennen pelasin paljon. Ja mikä oli ennen oikeasti mun lempipeli koko Hypixelissä. Ja... jota mä tähän päivän asti pelailen välillä. Tää on nykyään vähän kuollut, joten mä toivoisin, että ihmiset, jotka katsoo tätä, niin rupes tätä pikkuhiljaa pelailee, koska jos te ette ennen tätä pelannut, niin mä suosittelen, tää on tosi hyvä peli. Et ei siinä. Mut joo, otetaan nää chestit äkkiä täältä, kukaan muu ei saa näitä. Kek. Si. XD. Ja mut joo. Ja me voitais mennä mainailemaan, eli tän videon, tai tän pelin idea on käytännössä sama kuin Bridges, mutta tää tehdään seinillä, jotka on meitä ympäröivät tällä hetkellä tässä. Ja täällä on chesti. Nice. Naisuu. Me voidaan tehdä vaikka mitä. Kryhym. Okei. Mistä tonne päätetään? Täältä varmaan. Okei, tuolla on paljon kaikkea. Me voitais käydä äkkiä hakea täältä puuta. Tässä on puuta. Eli käytännössä tässä ei oo kittejä, tästähän kaikki itse. Ja mä en usko, että näitä puita pystyy rikkoa. Voi vaikka. Koska noi on niinku näitä reunachesti, tai noita reunoja. Kai, en mä tiedä, mä en ihan varma. Mut kannattaa, tää löytyy tosiaan siellä Casual Gamesseistä, Hypixelistä. Ja tää on oikeesti yks mun lempipeleistä nowadays ja all days, ja oikeesti mä pelasin tätä melkein non-stoppina joskus. Mut eri käyttäjällä kun tämä. Koska mulla ei ollut tätä käyttäjää silloin. Ne pitäis ottaa vähän vielä puuta. Noin. Pelataan tosiaan 1.12 taas. Joo, oli se klassikki meissä. Oh my god, joku vie meidän tota luolet. Näin. Nyt on. Tosiaan me tarvitaan soihtuja. Mitä meillä tässä onkin. Että me nähdään täällä jotain. Tosiaan tässä ei oo uunit suojattuja, eli sen verta eroo kyllä Hypixelin Bridgesistä, mut se ei mun mielestä ois kovin huono asia. Mä tykkään meinaan tästä. Ihan vaan siitä syystä, että tästä tulee vanhat ajat mieltä. Ja muuten hyvin inspiroiva ihminen on semmoinen henkilö kuin DJ Sledge. Jos te ette ole vielä käynyt, tai jos te ette vielä tiedä sitä, niin kannattaa käydä katsoa sen kanava ja... se kirjoitetaan DJ ZLEDGE. Kyllä. Mä joskus olin silleen, että mitä vitusta pitäisi kirjoittaa? Äiti. Mut joo. Pointti on se, että mä osaan nyt kirjoittaa sen. Wow. Täällä on laavaa. Mä en tiedä pystyykö laavaa edes käyttää. Eiköhän. Siellä olisi tavaraa. Olisin kohta lukea ton kirjan. Nice. Mä kyllä teen ole yhtään mitään, kun mä en osaa käyttää noita enkä mä trappejakaan, joten mä jätän ne sinne vaan lojumaan. Kunnes joku muu tyhmeliini tulee hakemaan ja tekee joku redstone trapin. Joo. Hyvä suunnitelma itse. Hyvä suunnitelma. Meiltä puuttuu yksi ironi. Nice. Iron fullesta. Sitten mä haluaisin iron paketin. Myös sitten kans ton... pikaksen ja kaikkee. Huksu. Okei, mä haluaisin nähäkin jotain. Tässä laittaa näitä soihtuja.
en kyllä vielä laita. Tossakin. Te ette varmaan näe yhtään mitään. Mä näen tosi heikosti, mutta... Okei. Okei, nyt lähdetään pois. Mä ollaan liian reunassa. Goddammit. Goddammit. Nyt on hyvä iron paikka kyllä. Me löydettiin tämmönen yksittäinen luolkukke, mihin kukaan muu ei tullu, joten... Tää oli silleen tosi hyvä. Oh my god, meillä on paljon ironia. Täällä on myös semmonen random enchanting table jokaiselle tiiville. Has the enchanting table. Me myös joudutaan nyt tekemään tota crafting table tänne alaskin. Sitten jotain mitä muuta me joudutaan tehdä on, että me jätetään meidän tavara tänne sulamaan. Ja piiltetaan ne sinne. Meidän pitää vaan muistaa, että mistä me löydetään ne. Onneksi nykyään Minecraftissa on kivat äänet, joten me ehkä löydetäänkin ne. Onks tää kuinka herkkä tää Flinten Steel? En tiedä. Tätä näkee vielä ainakaan pysty käyttämään. Tekeeköhän tää jotain? Vähän pelottava. Käydään hakemaan lisää puuta ainakin. Hai. Okei, kuka ei vastannut mulle? Tuskin kellään on sitä siis. Se voi olla. Tai sit se voi olla, että jollain on se ja sit se on silleen muhahaa, mä en halua antaa sitä kellekään. Sit vaan silleen yhyy, anna mulle enchanting table. Hetkinen. Tuolla on chesti. Mä voi shift blokka ylöspäin, koska 1.12 logiikka. Hän on vain sitä mieltä, että et muuten vitussa. Yritäppäs. Se voi olla kuule minä, jolloin se enchanting table kohta. No voi kettä. Ootko ees tosissas? Okei, botleja. Okei, mä en näe sitä missä. Mennään alaspäin. Mun pitää tehdä akse. Ihan oikeesti. Okei, no niin. Mun pitää myös hakata lisää puuta meille. Hakataan vesimeloonia, se on hyvä. Tuuli tähän. Tässä ei myöskään lähde hangeribaari ennen kuin sillat tulee alas. Joka on tosi hyvä mun mielestä. Onkohan tää meidän luolas joku? Tuolla meidän uuni. Tää näyttää siltä, että täällä olisi ollut joku. En sit tiedä, saattaa olla jossain vieressä luolasta jotain. Iron tilanne ihan decentti. Me tarvitaan lisää hiiltä sinne. Noin. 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 Eli toista ironia. Se voi olla, että meillä on aika hyvä check-in nyt, että ollaan kyllä löydetty tosi hyvin. Voi myös olla, että ei olla. Tantantaa. Okei, tähän nyt pakettei kaksi kappaletta. Käydään taas sitten niinku täällä hakemassa vettä, jolle me saadaan myös sammutettu itsemme. Onkohan täällä vettä missään täällä mapin ylhäällä? Käydään chiikailee, koska meillä on aikaa. Mä nyt vähän kiinnostaa, että missä ihmeessä meidän enchanting table on, mutta... Ehkä kukaan ei oikeesti ole löytänyt sitä. On tuolla vettä. Käydään hakee. Miten kukaan ei voinut mukaan löytää sitä vettä? Tää on kiva, kun tää toimii reunoilla jostain syystä tällä. Okei. Okay.
Ainakin meillä nyt on sitä vettä. Jostain tää mapin reunat ympäri, jos me löydetään jotain. Okei, me löydettiin tosi heikosti valaistu luola. Saatiin parempi valaistus tänne luola meidän laavapakketilla. Okei, täällä on ainakin chesti. Se on otettu. Täällä on kaikki äyty jo. Koska näinhän sen kuuluukin toimia. Pystytään veden alla mennä laavapuketti kädessä ja se valaisee silti. Sori tosta pikkusesta muteesta tossa. Tuli pieniä ongelmia. Joo, me voitais mennä nyt hakemaan meidän noi tavarat täältä. Valmistella inventoria. Paljon meillä puuta, liian vähän näköjään. Oho, me ollaan jätetty tämmönen pieni aukko tänne. Mitä vitsit? Vieläkö niitä tulee? Oh god. No mutta pointti on nyt se, että teen tästä näin. Ja rodi. Tehän myös bovi. Ei kun ei. Ei kun toimiks se näin. Okei, se näköjään jostain syystä toimii noin, koska sen ei pitäisi toimia noin. En mä tiedä. Mulla on vaan tosi huono tää Minecraft-crafting-muisti. Ja sit mitä muuta me piti tehdä? Eiku vitsi, nyt puuttuu stickit. Nice. Okei, no niin, nyt meillä on hyvä setti tässä. Noin. Koitetaan myös tehdä ihan huvikseen myös tämmönen. Voitais käydä hakee vehnää, me saatais meidän tota... meille tota leipää tehtyä. Tää on meidän tosi heikko ruoka. Okei, meillä on suojakilvet. 5x5. Ei parempaa siis. Ooo. Se että... en mä löydä mitään viljaa tai vehnää tai mitään. Onkohan täällä enchanting table? Pitää kysyä näin. Harmi. Piti kysyä noin, koska älä spämmi. Spämmi just niin kauan kuin mä haluun. Käydään hakemaan meidän viimeiset ironit täältä, vaikka me ei varmaan tehdä niillä yhtään mitään. Okei, sit hakataan vähän kiveä. Koska mitä todennäköisimmin joudutaan lähteä ylöspäin rakentamaan ja... pitää vaan muistaa, että me ei voida shiftiä käyttää. Joka on oma mielenkiintoinen haasteensa.
Toimiikohan enää Minecraftissa tuplaveramppaus sprintti? Okei, ehkä mä en leikin nyt, että toimii näköjään, mut niinku... Joo. Me lähdetään tänne. Tää pitäis laittaa sille prepare your anusas. Ja sitten alkaa fightti. Okei, toi oli huono vitsi, anteeksi. Okei, mä en tiedä mitä mä etin täältä. Tää tuskin on mitään. Itse tää ruoka menee niin nopeasti haipikselissä, ettei mitään rajaa. 60. Kuka tää on vihreä? Jota piestä se. Tässä on skani. Okei, mä tapoin jonkun. Oo, mä tapoin taas jonkun. Eiku, saaks mä kumpaskaan tappoa? Mä sain ekasta. Mä sain ekan tapo. Nuise. Lähetäs nyt pois täältä. Midlestä, koska me ei tehdä täällä yhtään mitään. Aita oma. Okei. Okay. Silloin aika sneaky piilopaikka, mä en nähnyt sitä edes. Sori tästä tämmöisestä, koska tää on hyvin vaikeeta pelata. Ja siis mä teen niin, koska on semmonen hupsu juttu nimeltä epälooginen kaikki. Tuohon se sitten toimii. Etsitte maahan meidän. Veden päälle voit. Okei. Okay. Tää ei oo muuten skani. Huomasin just. Heppa. Mä en jää fightaa. Sun kanssa oot ihan full enchanted. Sä rakennet jollain jääkuutioilla. Ei kiitos. Kuka tää on? Taas sininen skani. Okei, meillä menee tosi hyvin. Meillä on tosi paljon pelaajia jäljellä. Toi vielä oma tossa alhaalla. Mä just pudotin sen skaniin. Fightteleks nää täällä? Missä tää punainen on? En toi punainen, joka tuli ylhäällä. Okei, toi on hullu jätkä. Pitää mennä auttaa. Älä rollbackä, please. Okei, se menee jo tuolla. Okei! Se meni nopeasti. Nice job. Ensimmäinen voitto täällä The Wallsissa videolla. Oisko mitään? Onks täällä alhaalla joku? Se on niinku tässä alhaalla. Ei sit oo ylhäälläkään oo. Onkohan se täällä rappusissa? Tai täällä alhaalla. Täällä ei oo ketään. Naisuu. Mihinköhän me mennään? Mihinköhän sitä menis? Otetaan noin omenat seuraavaksi. Ruoks. Onko mahdollista, että se pirun punainen on jossain ihan tuolla ylhäällä? Mä en jaksa mitään Skybase-tappeluita. God damn it. Onko se tuolla? Se taitaa olla jossain muualla. Mä en tiedä, mä en näe sitä. Ainakaan tuolla. Et mä en asu olla mukana. En tule nyt pelaamaan. Missä tää punainen on ja missä nää keltaiset on ja missä kaikki on? Yellow. 63. Au. Mennään tänne piekseen keltaiset. Näkyykö täältä reiästä? Ei näy. Väärä reikä kuule. Väärä reikä.
Älkää ajatella pervosti. Mä en muuten vieläkään lukenut sitä kirjaa, mikä mä sain siihen heti alussa. Ei kai sillä mitään väliä. Täällä piästään. Skani voittaa, Skani voittaa. Keltaiset eliminoitu. Hyvää työtä, sanon minä. Mitä ihmettä? Green. Rauhoitu, kompassi. Voi näyttää suoraankin. Au. Voi olla tökkimättä. Mä haluun mennä piäkseen tän nyt ihan oikeasti, koska mä en tiedä, mä haluun tehdä tästä vähän mielenkiintoisemman videon, niin mä haluun tästä tapun. Kiitos. Tuolla se menee. Ja toi on Skani. Se menee jossain täällä maan alla. Voi ei, mä en löydä mitään entranceja sinne. Ei. Mä halusin tappoja, kiitos. Metriä. Löytyisköhän se täältä? Tuolla. Oh my god, mä oon huono. Miten mä oon näin huono? Tuossa menee. Voitettiin. Nice! GG! Kiitti kun katsoitte tän The Walls-videon. Toivottavasti nautitte yhtään. Jos tykkäsitte, heittäkää peukut ylöspäin ja tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joka mahdollisesti ois survivalia, joten se olisi siihen asti kumminkin. Ciao!